Olen Eetu Heikkilä ja edustan tamperelaista paikallista media-alan yritystä. Me muutettiin uusiin toimitiloihin kollegan kanssa ja heti alusta asti melkein päätettiin jo, että halutaan panostaa tähän sisustukseen ajankäytöllisistä syistä ja erityisesti siitä, että osaamista ei välttämättä omasta päästä löydy tähän sisustukseen, niin päätettiin sitten palkata siihen ihan ammattilainen. Lähtötilannehan oli aika karu, koska meillähän ei ollut täällä mitään muuta kuin valkoiset seinät ja haluttiin tietysti sitten saada vähän kotoisuutta tänne ja sellainen tila, että tänne kehtaa myös sitten kutsua erilaisia ihmisiä, kuten vaikka asiakkaita ja ehkä myös ystäviä käymään. Materiaalien valinta oli helppo tehdä, kun Julia toi meille tänne toimistolle asti sellaisia näytekappaleita, mitä me pystyttiin sitten hypistelemään ja näkee ihan fyysisesti, millä se tässä valossa näyttää. Meitä auttoi erityisesti se, että me saatiin 3D-mallinnus tästä toimitilasta, jossa oli pari eri vaihtoehtoa, joista me sitten valittiin meille mieluisampi. Saimme ehdottaa muutoksia näihin suunnitelmiin ja näitä muutosehdotuksia sitten myös mielestäni kuunneltiin todella hyvin. Kyllähän ero siihen lähtötilanteeseen nähden on ihan huomattava nyt, kun kaikki on valmista. Tästä koko toimistosta tuli nyt tosi viihtyisä, yhtenäinen kokonaisuus, missä kaikki sointuu hyvin yksi yhteen.